Ihmiset, minä Aliset esiin ja tänaiseksi videoksi on siis no koiratut ja oivalloisen kanssa tutka päälle. Okei, okay. Ensimmäinen koiratut on siis mitä mun on ainoituksi, on se. Se, ja mun on se ainoituksi. No. Joo, siis on se tukka, ehkä siis koili. Se tää mulla on kai yksi. Tän ysnä vanha. Tän kaks. Yks punainen ja ettei ne on nyt. Siis tänne on se, mitä mulla on kai yksi. Täällä ei ole magneetit, vai täällä on onko? Siis on mul seda ainut yks. Praktiski koira tuuke ainut yks. Ja vist seda tee ainut yks. Ja mul on kõiki koira ainut yks. Aga ma lihtsalt näitan teile neid. Siis on Kristjan. Ehk siis üks lemmik, kui ma ei tilpesse. Ja siis ma vaatan, kui on selline puudel. Okei, vaata. Talle on magnetid. Siis tema oli jälle ka magnetid. Tema pole ka magnetid. Siis on mul selline. Ta on päris nomi. Oota, siin on üks. See on see. See on üks uus elpes. Nii et tema ei saa magneta. Tuued elpesid veidrad nende peadustele. Ja siis on see. Sorry, mul on näita keha. Siis need on minu korrad. Ilpes korrad. Ja hukuti. Mina Kristjan siin. Tuumi. Oh my god. Ma nii hea välja. Pildeks koha paremaks. Siis järgmisena näitame teile kassitõuge. Mingi et kass. Ma ei tea, ma ei ole uudest, mis tõu. Siis esimene on see. Liisa. Tal ei ole magnetid. Tee. Oh my god, ma leisin teile ühe koera tõu näitamata. Puudel. Oh my god, ta näge. Ja võibolla etsin veel ühes läbärast. Ja ma etsin tervistikki näitamata. Nemad. Siis. See, Katariina. Tal on magnet. Üks vana näit. Helpes. Ja ma näitan teile pärast, mida ma vahetan. Okei, siis tema. Tal ei ole magnetid. See on selline elpes. Ei jah. Okei, ma ei hakka praegu sketši tegema. Siis järgne on see. LPS. Tema nii on Kelly. Kas on mul nüüd vähem? Ai, see on
Okei, tämä oli Elpes Agana. Ja... Se ei lähde Elpes sokka. Siis se on Elpes. Sitten on joku väikkö. Niin. Ja siis nyt on kysymys kosiluokkaa. Ja voitin tehdä. Aivan minun teille vaihtoehtoisesti joka näitä. Niin, siis ensinnäkin, ketä mä lähetän, on Kalli ja mä elän Tallinnassa. Kun te tahatte vaihtaa, jos kertakaa olla nyt päivällä, niin sää kuulon ja siellä suvelmaa saa. No voi minkin suvelpäivällä saa. Okay. Siellä koili. Mutta onko se siellä vasta minkin teistöpäilet? Tänne on. Joka se mun esimerkiksi ajatus LPS ottaa. Tänne on Mia. Vaihdan sen. Paki ilma joskaan näillä. Siis on sen korkisella LPS ja jos mä vaihdan tätä. Destiny, sä olet cool. Sillä varasta, et sulla niin pikas hyönnet. Se oli tietysti teistä ja minun emaa käsi, kun kuulisin täällä liittää. Ja siis on se epistekron. Sen näkee se. Marble Princess. Niin siis, järjestelmä pääsi, ketä mä vaihdan, on... Tule Blightille! Party, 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 titi! Tämä. Mä en tiedä, missä lintä on. Siis vaihdan mä tätä. Ei oo, tätä mä en vaihda. Tätäkin sukkaa. Joo, se on kyllä pilsamaa muuta. Hyvät aika.